Videoidaan este. Täällä Jedi eli hallitseva Suomen mestari aikoo yrittää uutta Suomen ennätystä. Ollaan laitettu korotuslankut tonne esteen alapuolelle, jotta saadaan pikkusen yli. Ja pituus on nyt 97 senttiä. Tai anteeksi, korkeus. Täällä on parit lankut alla. Ja aloitetaan yritys. Ja ole hyvä. Se oli ensimmäinen yritys. Ja se meidän esteiden korjaaminen. Juhana, pääsetkö korjaamaan esteitä? Ja tosiaan 5 yritystä. Joo. Pääsetkö Juhana korjaamaan esteitä? Hyvä. Sitten toinen yritys. Juhana, menetkö korjaamaan esteitä? Annina. Juhana voi korjata niitä. Älä vielä. Ota Juhana, minkä näköiseksi se tekee se este, että sä oot purettu sitä oikein seuraavaan. Eli alimmat on aina niin joka toinen ja sitten on 2 toi ylin on tässä noin. Kolmas yritys. Hyvä! Ja siinä oli nyt sitten uusi Suomen ennätys, 97 senttiä vai? 97. Joo, ja Aino antoi äänimerkin. Aino todistaa. Ollut mittamiehenä ja naisena. Hienoa. Onneksi olkoon Jedi ja Anniina. Hyvä. Ja Henna. Hyvä. Ja kiitos myös esteiden korjaajalle.